11 000 euroa siellä, 11 000 euroa siellä. Ja lähdetäänkö nostamaan vielä? Mennäänkö suoraan 13? Mennäänkö 13 suoraan? Äläpäs nyt kuuntele siellä muihin pöytiin seuraa hevosta. Onko 13 000 euroa sinulla siellä suoraan? Pistäkö 13, nosta lappu ylös, lappu nousi ylös, 13 000 euroa. 13 000 euroa tarjottu, onko 15 jossain, onko 15? Onko 15? 15 tarjottu. 15, siellä mentiin jo 18, 000 euroa, 18 000 euroa. Ja siellä 19 000 euroa, onko 20 suoraan siellä? Onko 20 000 euroa, 20 000 euroa, juuri näin, ensin on se ilmalapuisten lapun kanssa 20, 20 000 euroa tarjottu, 20 000 euroa, 21 000 euroa, 21 000 euroa, 21 000 euroa tarjottu, onko 22, onko 22, onko käsi laukun pohjalla vielä punaisia seteleitä, varmasti onko 22, 21 000 tarjottu, onko 22 000 euroa, mieti tarkkaan.